Joo. Vanha sanonta sanoo, että vesisade kuuluu elämään siinä, missä auringonpaistekin. No, se ei kyllä puruvettä kyllä oikein koske. Täällä kyllä auringon toivoisi paistava. Sen verran hienot hiekkarannat ja systeemit täällä on, mutta aika ajoin sitten täällä kesän mittaan kuitenkin helteen ja hienojen veneilykelien ohessa, niin valitettavasti tämmöisiä ukkosrintamia aika ajoin saapuu ja ne voi olla hyvinkin arvaamattomia ja ärhäköitä, niin kuin tänä päivänä heinäkuu, onkohan se nyt 18. päivä vai mikä lie, 2021. Aamulla oltiin tuolla Petrisaaressa ja todettiin tilanne, että sieltä lännestä päin semmoinen kunnon myräkkä saapuu ja johonkin piti sitten lähteä etsimään hieman tukevampaa laituria. Päätettiin lähteä ruokkeen Lomakylään. Tämähän on kyllä oikein mukava paikka näin sadepäivänäkin vierailla. Tuolla on mukavat palvelut ja voi käydä ruokailemassa ja istuskelemassa sateelta suojassa. Ja venesataamakin on oikein suojane aallonmurtaja ansiosta. No, vesisade kuuluu elämään siinä, missä auringonpaistekin, ja kyllä se puruvedelläkin joskus sitten sataa. Näillä mennään tämä päivä ja huomenna sitten taas toivotaan, että aurinko paistaa lämpöisesti. Sato tai paisto, niin pistäytykääpä täällä ruokkeen Lomakylässä, niin tämä on oikein mukava paikka ja täällä kyllä viihtyy. Tuo hummoselkä kyllä on semmonen, että näillä keleillä kyllä sitten, niin miten tuota nyt luonehtis parilla sanalla. Voisi sanoa, että se on veneilykelvottomassa kunnossa tällä hetkellä, mutta eipä sinne nyt ole aihetta lähteä sitten yrittämään. Mukavampi olla täällä satamassa ja odotella sitä auringonpaistetta. Toivotaan, että vahinkoja teille ei ole sattunut tässä Riikka-myrskyssä. Ja tästä sitten taas kohti aurinkoa. Morjesta vaan kaikille.